Hyvää tsemppiä, pojat! Alkahan varovaisia! Nyt tulee. Hyvä Eno! Hyvä, hyvä! Nyt loppu rutisti vaan vielä. Hyvä, hyvä. Eno! Hyvä Martini! Hyvä Kassu! Hyvä Kassu! Hyvä Kassu! Hyvä Kassu! Paitsi helillä 4. 5, 4, 3, 2, 1, ajaa. Hyvää matkaa! Mennäänkö kyllä tänne kattoon? Siinä on päin siellä kuppulalle näkisi. Heidän ylös nousuu alas, mennään ylös tuloa ja uudelleen alas. Se on ehdottomasti paras siellä. Se on se A-katsomo. Niin, kyllä. Tuleeko sulla tankki mukana, hyvä mies? Hyvä Eero! Hyvä Pekka! Hyvä Matti! Hyvä Elias! Hyvä Antti! Kymmenen minuuttia per kierros meni, hyvä! Meillä luotu. Se on pizza ja salaatti yhdistelmä. Kotsoni leivotaan ruiskuitu pohjaan, täytetään. Hyvä Heli! Se on siinä. Hyvä Heli! Hyvä Timo! Hyvä! Hyvä Iiro! Huomaat, että siinä on pakko juua kyllähän jo jonkun verran. Ne on aika kovilla tossa. Hyvä Pekka! Kolme enää. Hyvä Matti! Hyvä Matti, nyt on hyvä vauhti.
Koita kestää. Se oli kova kovaus. Tämä muistui tuhansista yhteisistä kilometreistä. Katso kaikki tarjoukset kifo.fi. Hyvä Elias! Kolme enää. Joo. Hyvä, eli kaksi enää. Kaksi enää, hyvä. Hyvä, Iiro! Pissii kaksi enää. Niinhän se oli. Timo tulee nyt maaliin. Timo tuli maaliin. Timo tulee maaliin, joo. Niin se ei aja Timo enää ajaa. Ei aja yhtään, kun se liputetaan tästä pois. Ja varmaan ihan tyytyväinen, kun niin kuin miekin on. Miekä. Pari kolme kertaa itekään. Hyvä Pekka! Kaksi enää jäljellä, hyvin menee. Hyvä Timo! Hyvä Timo! Timo tulee maaliin. Kato aika. Eikö hyvä? Hyvä Matti! Kaksi jäljellä enää, ellei Iiro saa kiinni. Hyvä Elias! Kaksi enää jäljellä. Niin se ei haittaa, kunhan eri sarjasta. Hyvä Antti! Kaksi enää. Hyvä Iiro! Hyvä Iiro, viimeinen kierros! Hyvä, yksi enää. Hyvä Pekka! Yksi enää, nyt menee vaikka puoli metriä ulkona. Hyvä Heli, viimeinen kierros. Hyvä Heli. Jaksaa, jaksaa, niin enää sanoo. Hyvä Matti, viimeinen kierros. Keskity viimeiseen kierrokseen, ei ole niin hätää enää, mutta kuitenkin pitää hyvä vauhti, mutta keskity. Mut ei liian kovaa. Kato, ettei hengästyksissä turhaa tunaroa, kun kerran liian. Tuleeko Iiro maaliin jo? Tulee se siis maaliin, mutta onko se tässä?
Hyvä Elias! Hyvä sijoitus tulee joka tapauksessa. Hyvä Antti. Iiro maali, hyvä. Hyvä Iiro. Kamera päivä. Hyvä. Lähikuva just ennen kuin hajosi kamera. Hyvä Pekka! Pekka! Jes, hyvä! Hyvä Heli! Hyvä! Naisten voittaja maali! Niin, kyllä. Jo ympäri, niin joo, niin ja jos hän halusi, ettei tuo rytmi, mikä tuo muutu siinä. Joo. Hyvä! Hyvä Matti. Hyvä Elias! Nyt on taas kiristynyt vauhti tää viimeisen kun. Hyvä Elias! Jes, hyvä. Neljäs sija. Hyvä Antti! Loppukiri vielä! Hyvä Antti. Thank you.
Eikö se ollut siinä? Kaikki on ilmeisesti maalissa. Laske vaan rauhassa tulokset. Me ruvetaan sitten. Lähetikö me miten pitkällä verkalla? Ihan 50 minuuttia. Joo. Mitä? Oli se 5 kertaa ennen. Sitten me toivovat kesken kilpailu, tai itse saisi supeisalle neljänä. Joo. Me olisit supeisalle sen jälkeen laittu. Mä olin, että on kuitenkin aika kovaa. On. Joo. Joo, on, vaikka mä koitin sitä omaa niin rentoa ajoa, niin enkä hakenut. Se ei ole kapus niin. Joo. Mutta hyvä rata, hyvä rata. Tuke ei pääse laskemaan sen itse. Ei. Valmista avutaan sitten palkintojen jakoon. Nythän ei tietysti niin hätää ole enää, kun tuota sarjat ajat, mutta kuitenkin edes pääsette kotia lämmittelemään. Teknisestä suorittamista sen verran voi kertoa, että jäänä tuossa lakerin ja sitten anna kuore kolmelle ensimmäiselle ja sitten sen jälkeen, jos tuossa tähän vasta nousee. Tässä on näin toi eri mittas, mutta tää on vähän liian pitkä. Tässä on tosta riittää. Mutta se on kun se on tottunut. Pitkä se on turvalla vetää. Yle
viereiseen sarjaan. Ranttu. Yleinen sarja voittaja Iiro Saironen Imatra urheilijat 41.07.5. Toinen Pekka Nieminen samasta seurasta Imatra urheilijat 41.33. Kolmas Matti Hyykoläinen, Taineuksen tähti 50-24. Hyvä Matti. Matti kovasti. Se oli suorat käsit ylöspäin, vähän vanhemmat mukaan. Niin herkästi. Vaatii aikamoista ponnistelua, kun se 4-50 käsikin vielä samoissa. Sitten jatketaan palkintojen jakoa kuitenkin, mutta jonkun kuvaa tänään, kun jatketaan vielä. Elikkä hävitty kodillista. Selvä. Elikkä Elia Saapela Lappeenrannan pyöräilijä neljäntenä 56. Yes. Sitten viides Antti Kuisma Taini, joka se tähti 5.19. Monta kertaa noin, että enemmän kuin on ollut tarvitaan ajaa ja ei välillä aina sitten kaupoista ja
rullaa. Joo, niillä ei ole tosiaan. Joo, no me saa siihen sinne hihna laitettua. Minkälainen? Se on mun pyöreä kuin mun. Joo. Mennään. Onko se nauhaa? Joo, nyt mennään se varrella. Se on nimittäin erittäin tehokasta ja hyvää harjoitusta. Tylsää se on, että se vaatii sen takia vähän, niin koitan, että ne ymmärrän, että ei ne ole ollut yksin jaettu se, mutta yhdessä ajetta. Sitten toinen on se, että jos sulle ei kannata pitää tunnilla, niin meillä on myös semmoiset, että kenen tunnilla meidän suunnitelma pitää aloittaa harjoitusta. Me pitäisi varmaan, jos me talvella se niin herkästi unohtuu, voi vitsi, eihän nyt ollut moneen viikkoon tasa, että meidän pitäisi laittaa ihan kalenterita johonkin nyt, vaikka 15 minuuttia tai mitä vaan, ja sitten saunat sun muut tämmöistä. Ja laittaa itselleen ylös, mitä se on. Me lähdetäänkö? Kyllä paremmin pysyy siinä yhdessä kohdassa ruuliin, että tasaisempi on pyöritys silloin. Eli silloin paljastaa aika arvottomasti kaikki semmoset epäsyntyiset jalkojen kanssa ruuat. Se on sitä hyvää harjoittua. Kumpikin jalka käyttää. Tämä on voi erilaisia harjoituksia tehdä sillä, että yksi on semmoinen, jos haluaa vaikka voimaa harjoitella, että niin kiihdyttää, se on reilussa minuutissa kiihdyttää maksimikierrokset ja sitten pistää vastukset täysin ja koittaa sen kyllä vasteen kymmenen ja jos pitää kierrokset yllä, se on parhaita voimaharjoituksia mitä on ja sitten joskus voi ottaa semmoisia vaikka 3 minuutin kiihdyttämällä ja vähän vaikka niin suhteellisen kevyillä vastuksilla ensimmäisenä, sitten seuraavalla kovemmalla vastuksella, sitten taas kovemmalla vastuksella. No mennään, joo. Me mennään tätä nähään, haluaisi tänään kesä lähteä triatloon. Leppävirralla ja tahtoilla. Joo, ja me ollaan käyty nyt tänä tänään uimassa kerta viikkoa aina kuitenkin pitää olla uimassa. Joo, se on ihan hyvä harjoittu. Aapo hei! Mitä? Niin kuin kuvasi nyt tärkeitä. Tuut se vielä näyttämään näin. Eikö juhlataan tästä käy? Meillä on palkista. Jaha, jos on pojat jättää. Ah, no, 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 no,